Morjes kaikki tässä, Ville. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää ja onnittelut 106-vuotiaalle itsenäiselle Suomelle. Tänään me päästään jälleen juhlimaan meidän rakasta kotimaata, vapautta ja itsenäisyyttä sekä sitä, että meillä on turvallinen ja hyvä valtio elää. Mulle itselle, kuten niin monelle muullekin suomalaiselle, ihan luovuttamaton perinne itsenäisyyspäivän juhlintaa on lapsesta asti ollut se, että illalla katsotaan TV:stä linnanjuhlia, eli tasavallan presidentin itsenäisyyspäivän vastaanottoa. Näihin perinteisiin pippaloihin liittyy kaikenlaista mielenkiintoista ja hauskaa, mitä ei aina tule edes ajatelleeksi. Linnanjuhlilla on myös takanaan pitkä, yli 100 vuoden taakse ulottuva historia, ja tässä matkan varrella on tapahtunut kaikenlaista. Tänään me katsotaankin läpi 50 ihmeellistä faktaa linnanjuhlista, jotka ehkä räjäyttää sun mielen. Muista muuten ennen näitä faktoja tsekata, että sä oot varmasti tilannut tämän mun YouTube-kanavan tilaajana. Sä saat uusia näkökulmia maailmaan ja elämään joka viikko. Historian ensimmäiset linnanjuhlat järjestettiin vuonna 1919. Noin 150 vieraan vastaanottoa isännöi leskeksi jäänyt presidenttimme K.J. Stolberg sekä hänen tyttärensä Aino Stolberg. Näissä juhlissa ei kyllä tunnelma ollut kovin katossa, nimittäin ne kesti vaan noin tunnin verran ja kieltolain ollessa voimassa Suomessa siellä ei tarjoltu alkoholia, vaan pelkästään kahvia ja makeita kahvileipiä. Hallitukselle ja virkamieskunnalle tarkoitetun vastaanoton jälkeen juhlintaa jatkettiin Kansallisteatterissa kansalaisjuhlilla. Vuoteen 1964 asti linnanjuhlia kutsuttiin itsenäisyyspäivän illan vietoksi. Vasta sen jälkeen alettiin järjestää nykymuotoisia itsenäisyyspäivän juhlavastaanottoja. Sen jälkeen kun Lordi oli saavuttanut historiallisen Euroviisuvoittonsa vuonna 2006, bändin nokkamies Tomi Putansuu jätti saapumasta juhliin. Syynä oli se, että rokkarimies ei olisi saanut pitää linnanjuhlissa hirviömaskiaan. Hänen vaimonsa kuitenkin saapui juhliin heitä edustamaan. Iso osa linnanjuhlien kiehtovuutta on ihmisten seuraaminen, mutta ihan alkuvaiheissa linnanjuhlia ei päässyt tiirailemaan. Ensimmäistä kertaa linnanjuhlista tehtiin radiolähetys Ylelle vuonna 1949. Suoria TV-lähetyksiä tehtiin vuosina 67 ja 68 ja sitten pysyvästi vuodesta 82 eteenpäin. Nykyään linnanjuhlat kuuluu Suomen katsotuimpiin TV-lähetyksiin. Viime vuonna lähetys tavoitti jopa 2,926,000 katsojaa. Vuonna 1994 Martti Ahtisaari aloitti perinteen kutsua joka vuosi kaikki elossa olleet Mannerheim-ristin ritarit juhliin. Ensimmäistä kertaa tämän oli tehnyt jo Koivisto vuonna 1987. Tämän perinteen alettua ritarikunta on aina aloittanut kättelyseremonian. Vuonna 2015 viimeinen elossa ollut Mannerheim-ristin ritari Tuomas Kert osallistui viimeistä kertaa linnanjuhliin. Hän oli yli vuosikymmenen ajan ainoa juhliin päässyt Marskin ritari. Jatkosodassa palvellut reservissa kapteeniksi ylennetty Kert oli hyvin pidetty ja vaatimaton mies, joka viimeisinä vuosinaan korosti kansakunnan yhtenäisyyden tärkeyttä. Joutavan riitelyn voisi jättää pois. Viimeinen Mannerheim-ristin ritari kuoli marraskuussa 2020 98-vuotiaana. Linnanjuhlissa alettiin tarjoilla viiniä vasta 90-luvulla. Presidentin puoliso Sylvi Kekkonen toi juhlien osallistujalistaa vähän enemmän väriä kutsumalla sinne 60-luvun lopulla kulttuuriväkeä ja taiteilijoita. Vuonna 68 vieraita oli jopa yli 200 ja heidän joukossa oli muun muassa näyttelijä Lasse Pöysti, kapellimestari Jorma Panula ja kirjailija Väinö Linna. Linnanjuhlien budjetti tänä vuonna 2023 on noin 275 000 euroa. Nykyisessä presidentinlinnassa on juhlittu valtiollisia tanssiaisia jo ennen Suomen itsenäistymistä. Suomen autonomian aikana nykyistä presidentinlinnaa kutsuttiin keisarilliseksi palatsiksi Helsingissä. Siellä järkättiin aina säätyvaltiopäivien yhteydessä valtiopäivätanssiaiset. Vuonna 1972 itsenäisyyspäivän vastaanottoa juhlittiin Finlandia-talossa, koska presidentin linna oli korjauksessa. Tuolloin poikkeuksellisesti juhlia ei isännöinyt presidentti, vaan pääministeri Kalevi Sorsa. Toisen kerran Finlandia-talossa juhlittiin vuonna 1981 Kekkosen sairastumisen takia. Linnanjuhlissa pukeutumisessa on oltu aina trendien harjalla. Esimerkiksi presidentin puolison Signe Relanderin asu vuodelta 1930 on muotitoimittaja Sami Sykön mukaan aikansa Hollywood-trendien mukainen.
Tänä vuonna linnanjuhlien ruokalistassa korostuu ympäristöystävällisyys, lähiruoka ja kotimaisuus. Tarjolla on esimerkiksi riistaa, kalaa, kasviksia, marjoja ja sieniä. Makealla puolella tarjolla on totta kai presidentti Svinhyvudin puolison mukaan nimetty mantelinen Ellen Svinhyvudin kakku. Sitä linnanjuhlien pöydässä on aina tarjoiltava. Presidenttipari laatii linnanjuhlien kutsulistan yleensä elosyyskuussa. Tänäkään vuonna mun nimeä ei ollut tuolla listalla. Martti ja Eeva Ahtisaari toivat linnanjuhlia monella tapaa nykypäivään. Esimerkiksi heidän kutsuvieraslistalleen valikoitu entistä enemmän nuoria ihmisiä ja viihdealan toimijoita. He myös toivoivat, että keltaisessa salongissa soitettaisiin jatsia. Näin on siitä lähtien tehty. Juhlissa tarjoiltiin ensimmäistä kertaa alkoholia vuonna 1934, kun Suomessa kieltolaki oli päättynyt. Kätellessään presidenttiparia vieraan kuuluu sanoa oman nimensä lisäksi pelkästään hyvää itsenäisyyspäivää. Presidenttiparin aloitteesta muitakin kuulumisia voidaan vaihtaa, mutta silloinkin on syytä olla napakka, jotta jono kulkee ja aikataulu ei sakkaa. Vuonna 2019 kättelyseremonian aikana TV-katsojien huomion varasti punaisella matolla pyörivä outo valkoinen pötkylä. Harsomainen käärö ihmetytti hetken aikaa vieraiden jaloissa ja pyöri sitten muualle. Myöhemmin paljastui, että se oli erään vieraan juhlapuvusta irronnut liehuke. Nykyään tanssit on linnanjuhlien keskiössä. Ensimmäisen kerran tanssia nähtiin kuitenkin linnanjuhlissa vasta vuonna 2022 ja tanssit vakiinnutti juhlien ohjelmaan Relander vuonna 2025. Vuonna 1925 linnanjuhliin otettiin myös sen alkuohjelmaan kuuluva kättelyseremonia, jota nykyään kaikki seuraa silmätarkkana. Eräänlainen ajankuva on, että kun koronapandemian jälkeen linnanjuhlat järjestettiin taas tavallisesti, niin adjutantit antoi säännöllisesti presidenttiparille käsidesiä kättelyn lomassa. Näistä adjutanteista tuli some-ilmiö ja alettiin puhua käsidesimiehistä. Ilmeisesti tänäkin vuonna linnassa tullaan näkemään käsidesimiehet. Runoilija Arto Melleri on kertonut polttaneensa pilveä linnanjuhlissa miesten vessassa vuonna 1992. Hän oli jo juhliin tullessa hyvin tukevassa humalassa ja hyvin pian hänet poistettiin linnanjuhlista. Vuonna 1986 Jari Tervo sai porttikiellon linnanjuhlista, koska hän oli mennyt kättelyjonoon kättelemään Mauno Koivistoa, vaikka hän ei ollut juhlissa vieraana vaan toimittajana. Myöhemmin Tervo on kyllä ilmeisesti saanut anteeksi, koska kirjailijan ansioiden takia hänet on kutsuttu juhliin useamman kerran. Paavo Väyrynen ei saanut tänä vuonna kutsua linnanjuhliin, joten hän syytti blogissaan presidenttiä poliittisesta syrjinnästä. Hän meinasi jopa palauttaa saamansa kunniamerkin, mutta muutti mieltään, kun ChatGPT neuvoi häntä toisin. Vuosi 1926 oli ensimmäinen vuosi juhlaperinteen käynnistymisen jälkeen, kun linnanjuhlia ei järjestetty. Syynä oli Relanderin sairastuminen. Myöhemmin muita syitä taukoihin on ollut muun muassa 1939 talvisota, vuosina 1941-1942 jatkosota, vuonna 1944 Lapin sota ja vuonna 1974 Sylvi Kekkosen kuolema. Vuonna 2017 näyttelijä Cecil Orblinilla oli linnanjuhlissa kaulassaan timanttinen kaulakääty, jonka arvo on 680 000 €. Koru oli 70-luvulla Englannissa valmis ja sen oli lainannut näyttelijälle Kultasepän liike. Pukuloiston ihailu tuli mukaan linnanjuhlista uutisoitiin 50-luvulla. Silloin esimerkiksi Helsingin Sanomat julkaisi vuonna 57 koko sivun aukeaman, jossa ihasteltiin naisten asuvalintoja ja pukuloistoa. Juhlien keittiössä ja tarjoilussa työskentelee tänäkin vuonna iso joukko alan opiskelijoita. Linnanjuhlien pahimmaksi etikettimokaksi on äänestetty se, kun kirjailija Umayya Abu Hanna ojensi Tarja Haloselle kättelyseremoniassa kirjeen. Tämä kirje oli hänen vihaisen tyttärensä kirjoittama. Tytär kirjoitti olevansa vihanen, kun ei saanut kutsua juhliin ja sanoi, ettei kutsu Halosta hänen juhliinsa. Vuonna 1982 linnanjuhlia isännöi Mauno ja Tellervo Koiviston lisäksi heidän tyttärensä Assi Koivisto. Häntä kutsuttiin myös tasavallan prinsessaksi. Kansaa ihastutti silloin Assin punaisessa iltapuvussaan parketilla tanssima tiputanssi. Vuonna 2003 koettiin vähän erikoinen kohu, kun kirjailija Panu Rajala moitti blogissaan hänen vaimonsa Kadri Helenan asua seksittömäksi.
Kadri Helena oli itse suunnitellut tämän asunsa linnanjuhliin. Kohun myötä Rajala piti vähän taukoa blogissaan ja pariskuntakin melko pian sen jälkeen erosi. Vieraille saapumisaika linnaan ilmoitetaan yleensä 10 minuutin tarkkuudella, koska saapumisaika ja kättely on porrastettu. Ryti ja Mannerheim eivät koskaan isännöineet itsenäisyyspäivän vastaanottoa presidentin linnassa. Linnanjuhlien booli on noussut ikoniseen asemaan. Sen resepti on kuitenkin vuosien varrella muutaman kerran muuttunut. Ensimmäistä kertaa boolia tarjottiin 1920-luvulla, jolloin se oli valmistettu pilsneristä ja sitruunasoodasta. Vuonna 1948 gastronomisen seuran pääsihteeri Erik Haag suunnitteli presidentin puoliso Alli Paasikiven kanssa uuden boolin. Sen resepti oli salainen ja se oli käytössä vuosikymmeniä. Kuitenkin vuonna 1975 Kasari Ruokalehti meni paljastamaan tämän boolin reseptin ja sitä jouduttiin jälleen kerran muuttamaan. 60-luvulla kohistiin, kun linnanjuhliin saapui useita naisvieraita housupuvuissa. Elettiin aikaa, jolloin naiset ei päässyt edes kaikkiin ravintoloihin housuissa. Nykyään tätä tulee harvemmin edes ajatelleeksi, mutta perinteisestihan länsimaisessa nykykulttuurissa housut on kuulunut vain miehille ja pojille. Yhdysvalloissa oli jopa 1800- ja 1900-lukujen taitteessa osavaltioissa ja kaupungeissa säädöksiä, jotka kielsi sen, että naiset ei saa käyttää housuja. Vuonna 2019 feministiaktivisti Sandra Marins paljasti rintansa linnanjuhlien jatkoilla Ylen suorassa TV-lähetyksessä. Kadetit eli maanpuolustuskorkeakoulussa sotatieteiden kanditutkintoa suorittavat valmistautuu edustustehtäviin linnanjuhlissa käymällä tanssikurssin. Perinteisesti kurssittajana on toiminut tanssikoulu Clara Blomqvist. Heidän kadettien tanssikurssin starttasi jo 40-luvulla Claran isä Åke Blomqvist. Tyypillisesti linnanjuhliin kutsutaan noin 1800 vierasta. Tosin koronan jälkeen vierasmäärä on ollut vähän alhaisempi. Muumihahmojen luoja Tuve Jansson ja hänen elämänkumppaninsa taidegraafikko Tuulikki Pietilä saapuivat yhdessä linnanjuhliin vuonna 1992. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun linnan vieraiden joukossa oli samaa sukupuolta oleva pariskunta. Juhlat on järjestetty joitakin kertoja myös muualla kuin Helsingissä. Esimerkiksi vuonna 2013 Tampereella juhlakonsertin ja vastaanoton muodossa Tampere-talolla. Syynä oli presidentinlinnan peruskorjaus. Monet linnanjuhlissa tarjoltavat pöydän antimet saadaan presidentin kesäasunnon Kultarannan omasta puutarhasta. Sieltä löytyy muun muassa omena ja hedelmäpuita ja marjapensaita. On linnanjuhlissa käsirysyjäkin nähty. Muun muassa vuonna 2018 europarlamentaarikon puoliso Eemeli Mäkinen kävi käsiksi vihreiden entiseen puheenjohtajaan Touko Aaltoon. Ilmeisesti tönäisemällä häntä. Tämän tilanteen tarkat yksityiskohdat on jäänyt vähän pimentoon, mutta se tiedetään, että tilanteen jälkeen Mäkistä pyydettiin poistumaan juhlista. Linnanjuhlien kutsukorttiin on turvallisuussyistä upotettu pieni siru, jolla voidaan varmentaa sen aitous. Tämä siru näkyy, kun katsoo tätä kutsukorttia valoa vasten. Itsenäisyyspäivän vastaanoton järjestelyitä johtaa linnanvouti. Linnanvouti työskentelee tasavallan presidentin kansliassa. Siellähän vastaa muun muassa talous- ja henkilöstöhallinnosta sekä kiinteistöistä. Nykyään linnanvoutina toimii Commodore EVP Ismo Siikaluoma. Vuonna 1943 sodan keskellä Risto Ryti järjesti itsenäisyyspäivän vastaanoton Turun VPK-talolla. Helsinkiä pidettiin liian vaarallisena paikkana, Turussa mahdolliset pommikoneet voitaisiin havaita ajoissa. VPK-talo tuli tupaten myöten täyteen junalla saapuvista juhlavieraista. Mannerheim ei näihin juhliin osallistunut varmaankin sen takia, että olisi vähän vaarallista, että koko valtion johto on samoissa tiloissa. Linnanjuhlissa tiskiä tulee tosi paljon ja nykyisistä astianpesukoneista huolimatta linnassa työskentelee juhlien aikana 30 tiskaria. Linnanjuhlien alkutaipaleilla vieraille varattiin tarjoiltavien joukkoon myös tuhansia savukkeita. Esimerkiksi vuonna 1937 Kyösti Kallio kutsui juhliin 1500 vierasta, joille oli varattu yhteensä 7000 tupakkaa. Vasta vuonna 2007 presidentinlinnasta tuli täysin savuton. Vuonna 1968 linnanjuhlissa tanssittiin letkajenkkaa. Presidentinlinnan tanssilattialla ei ole kovinkaan paljon tilaa tanssia. Kun parketilla saa olla kerrallaan vain reilut 800 ihmistä, niin yhdelle tanssijalle jää tilaa vain 0,3 neliötä. Alright, tässä tuli 50 ihmeellistä faktaa Suomen tasavallan presidentin itsenäisyyspäivän vastaanotoista, eli linnanjuhlista.
Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, mikä näistä faktoista oli sun mielestä kaikista kiinnostavin. Tuliko tällä videolla sulle jotain uutta tai tiedätkö sä jotakin faktoja linnanjuhlista, mitä mä en kertonut? Käydään yhdessä keskustelua tuolla videon kommenttikentässä ja kerro myös, että meinaatko sä katsoa linnanjuhlia. Mut hei, oikein hyvää itsenäisyyspäivää just sulle. Muista painaa tästä videosta peukkua ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin jos mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.